että älkää ton mä rakensin tuossa noin viikolla. Sä rakensit viikon ja nää tuhoo sen. Täytyisikö nuo painaa vähän alemmaksi? Oi, onneksi ei pudonnut varpaille. Onneksi mä en ole istuttanut tonne mitään vielä. Paljon. Oho, minkäs Matteus nyt löysi? Kato, kun se täytyy jollain tapaa tyhjentää sen takia, kun tuo on niin renni menee noin alas. Älkää se kaatuko niihin naruihin. Ei multaa saa heittää, Matte. Älä multaa heitä sinne. Ei siitä loisku mitään Ei mullasta. se ruisku mullasta. Heitä kivi vaan. Heitä se tiili, ota uudestaan. Oi, sattuko varpaaseen? Ei multaa. Ei multaa, Matteus, ei se roisku yhtään. Ei multaa saa laittaa. Kiviä saa laittaa. Sulje varovasti sitten, että pudota Matteuksen päälle. Multaa. Nyt Matteus täytyy lopettaa, jos sä et kuuntele. Kuulitko Matteus? Täytyy lopettaa, jos ei kuuntele. Ota tiili sinne. Tiilen saat ottaa ja kiven. Oi, Rupeaa väsymään jo. Tiilen saa ottaa ja kiven saa ottaa. Ei multaa. Sen saa laittaa, juu. Se on kivi. Se on kivi. Se on Oho, kivi. Se on aika kivi. paljon näistä Ei voi vettä sieltä sai ulos. Se on käpy. Ei käpy kuulu sinne. Kivi kuuluu. Kiven saat laittaa. Matteus, tuolla on tuo nurkalla pieni kivi. Ota se. Kyllä se tiilenkin jaksaa, mutta se taisi ruveta väsymään. No nyt. Eikö Matteus heittäisi? Julia, jos sä haluat pieni kiven, niin ota tuolta. Tuolla on pieni. Sä haluat pieniä. Nyt sä et malta heittää sitä vai? Kato, sä löytyt niin pieni. Mahtaako sieltä tulla mitään pihalla? Koita. Nyt on heittu. Missä toinen? Missä toinen? Missä toinen? Missä toinen kiviä? Sinulla on. Anna. Kivää. Kivi. Mä käyn katsomassa sitä Juu, täytyy